Solomirin keskitys, se on hyvän näköinen. Sen Rilosalan koukku ja se tulee laukaus! Ja Selatti siirtyy aikaisen 1-0 johtoon! Ja maalin tekijänä vasta 18-vuotias Santeri Hostikka, joka pyssyttää pallon maaliin ohi Karl-Johan Erikssonin. Jokkupallo ja onka vastaan ottamaan, tulee tuolla vetoa! Siellä on lahtelaiset pelaa nurmen pinnassa ja sitten mennään kirvataan, Hostikka karkaa ja näin nostaa palloa. Tilanne jatkuu, Jasse Tuominen ja Multanen pyytää palloa. Nyt se saa Hostikka ja vetoa aivan ilmiömäinen Santeri Hostikka. Ja mikä kuti sieltä tulee, nappisyöttäjä. Ja sitten lähdetään liikkeelle, Hostikka ja Kiikinevo Juu häntä vastaan. Ja Hostikka, katsokaa tätä kaksikkoa, kun mennään, sitten startataan. Knevo Juu varjostaa Hostikkaa näppärästi, pyrkii pääsemään rinnalle, pyrkii pääsemään ohitse, ohittaa Knevo Juun, nousee päätyyn, ja mitä tekee Hostikka? Löytää vapaa miehen stadion! Mutta tämä on tuntunut selvan Santeri Hostikan heiniä! Ja niin se kerta kaikkiaan onkin, ja Hostikka paukuttaa kauden toisen osumansa, ja millä tyylillä se maali tulee? Se tulee vapaa potkusta, se kiertää muurin ja menee tänne takakulmaan. Nyt on tilaisuus FC Laadilla 2-0 vastaan. Fared Sadat, Henri Anier vastaa Tomi Mikkelson. Anier! Korjaa Santeri Hostikka! Santeri Hostikka iskee maalin ja vie FC Laadin 2-1 johtoon. Siellä Santeri Hostikka pallon takana yhden maalin vapaa potkusta iski! Aika, mikä loukkaus sieltä Hostikan jalapikkaasta lähtee! Tällä kertaa se Santeri Hostikka ampuu sen vasempaan ylänurkkaan! Hyvin riistää Mensahilta ja lähtee nostamaan FC Laiden hyökkäystä. Anierin keskitys on ja Lorenz Herzikin on siellä! Kahdella kahta vastaan tullaan, itse asiassa kolme kahta vastaan, mitä nousi povaa, menee oikealla. Hostikka leikkaa keskelle, vetää itse! Ja sieltä tulee 2-0 Santeri Hostikka! Kylmäpäinen suoritus lahtelaispelaajalta, kauden neljäs maali! Ja kun saarelaiset eivät keksi lääkettä, millä Hostikka pysäytetään, niin Hostikan resepti on yksinkertainen.